No niin, päivää. Pistäis suomeksi vähän jotakin. Niin, terve vaan tutuille ja tuntemattomille. Uusi päivä ja uudet kujeet menossa. Tai ainakin kujeet ja no on se uusi päiväkin. Uusi työmaa myöskin, eli tässä justiinsa vähän niin kuin aloittelen vielä uutta palstaa. Siirryttiin vanhalta palstalta vaan parisen kilometriä eteenpäin hiekkatietä tai muuta tietä. Täällä niin kuin videostakin näkyy, niin vettä tulee ihan kohtuullisen runsaasti ja toi tie on aika hiljattain tehty jostakin syystä. Täällä on vähän niin kuin tapana jättää noitten hommien hoitaminen viime tinkaukseen. Ja se on nyt sitten semmonen. Epäilen, että tämän päivän jälkeen, kun tuossa hetken satelee, niin se näyttää semmoiselta muta-altalta, missä nuo jotkut offroad-ihmiset tykkää kylpeä. Mutta näillä mennään. Onneksi on toimiva neliveto ja kohtuulla asioiset renkaat. Vaikka toki tuleehan se jossain vaiheessa vähän vastaan, että kannattaako välttämättä ajella, jos on kauhean kuluttavaa tai muuten riskialtista liikkumista. Mitä se toki onkin, se on aika kapea toi tie. Ja täällä toi muta on yhdenlaista liisteriä, että se tarttuu aika innokkaasti kiinni ja niin kuin renkaisiin. Sen jälkeen ei ole sitten kyllä pitoja enää juurikaan jäljellä. Siinä on omat riskinsä. Etenkin just kapealla reikäisellä tiellä ajelee. Joo, täällä tosiaan niin molemmat koneet on nyt samalla kuviolla, Foxi ja Beaveri. Ja niin kuin arvota saattaa, niin vähän edellyttää Beaveriä. Foxi on tuolla tästä kattoen mun oikealla takaviistossa. Mennään rinnettä alas siellä. Ja mun oli tähän alun perin tarkoitus tehdä tommonen ihan normaali ura tästä ylös ja tavallaan jakaa tää kuvio niin kuin meille. Että Foxi painaa alarinnettä ja mä alan sitten näitä kapeampia tai lyhyempiä uria tekemään tonne toiseen suuntaan, mutta se muuttukin, että tähän nyt ilmeisesti tulee joku kolmas kone. Ja tää jaetaan nyt sit sillä tavalla, että tää mitä mä hakkaan, niin tästä tulee vähän niinku päätyura. Ja sen takia mä nyt sitten hakkaan tuohon yhdelle puolelle, että tästä tonne oikealle päin saa sitten itekin kääntyä ja lähteä tuonne alarinteeseen menemään. Ja sillä vissiin. En tiedä kuinka hyvin kuvasta nyt näkyy, kun on pimeätä ja märkää ja tuulista ja vaikka mitä, mutta jos viimeksi ei ollut kauhean hääviä metsää, niin nyt on kyllä vielä vähemmän hääviä. Pientä keppiä paljon ja kaikki maailman puulajit sekaisin. Joten mä suhtaudun tähän nyt vähän silleen, että koittaa vähän niin kuin vikkelästi tehdä tää suht järkevästi, mutta suht vikkelästi, niin päästään seuraavaan paikkaan. Toki tää kyseinen ura, mitä mä tässä hakkaan, niin tästä tulee semmonen pääura, mitä nuo ajokoneet tulee suhaamaan vähän keskivertoa enemmän, niin koitan latvusmassaa saada jonkun verran tuohon alle, että kun vettäkin tuolta taivalta tulee, niin ei menisi ihan velliksi sitten. Ainakaan ihan välittömästi. Mutta joo, sellaista. Täytyy kyllä ottaa sivupyyhkiätkin päällä sen verran tuulee, että on ikkunatkin märkänä. Sivuikkunatkin ehkä niissä. Vähän muuta. Mitähän muuta, ei kai. Vähän semmonen, jos tiedätte semmoisia päiviä, kun ajattelee, että olisi ehkä pitänyt jäädä kotiin sänkyyn tai tekemään jotakin muuta. Ja tänään on kyllä vähän sellainen, että jostakin syystä viime yönä ei tullut uuni oikeastaan yhtään. Ihan, niin sanoisin, että 3-4 tuntia nukuin
mitä mä sit sanois 10 eri pätkässä. Enkä oikein tiedä miksi, että ei kyllä mitään ihmeempiä ääniäkään kuulunut mistään, että mikä sitten valvottimeen heti. Joku sen teki. Siinä firriä, studdia ja nyt tulee pulttia. Siinä hiljattain niin koitin ja säätelin kouran paineita jonkun verran syöttörullilta vähän ylös tai oikeastaan niin etukarsimeteriltä vähän ylös ja syöttörullilta vähän enemmän ylös. Ja vähän paremmin pysymään tuon puun tuolla kourassa kun syöttelee, etenkin kun täällä tosiaan välillä ottaa isompaakin runkoa. Täytyy siellä jonkun verran sitä painetta olla, ettei me ihan kikkailukseen isompien runkojen käsittelyyn. Nyt tämän päivän agendana on koittanut saada mitan hakua niin vähän jouhevoitettua. Että se oli aika verkkainen noissa aikaisemmissa tai aikaisemmilla päivinä, mitä tässä on ollut, niin johon siellä oli jotain mittavyörymässä. Se tosiaan niin se syötti ilmeisesti liian nopeasti tohon mitalle ja meni sitten pikkusen ohi ja sitten sen piti pikkusen peruuttaa ja sitten se meni pikkusen ohi sekin, niin sitten se piti taas vetää vähän eteenpäin. Ja varmaan suht monelle motomiehelle semmoinen tuttu tilanne, kun tuntuu, että se junnaa ees taas katkonta kohtaa. Sen nyt näyttää siltä, että sen selvisi ihan tuolla yhdellä säännöllä. Oli vaan jarrutusmatka liian lyhkä, tai hidastusmatka liian lyhkä. Joo. Vähän koivuakin tällä kertaa. Tää yhdelle puolelle hakkaaminen ei ole varsinaisesti meikäläisen suosikkipuuhaa kyllä, mutta kyllä sekin menee. Eikä tässäkään siis muuten mitään, mutta että sitä niin jotenkin alitajuisesti koittaa mukavasti vähän kiirehtiäkin välillä. Tuntuu vähän verkkaselta toisinaan. Tietty mä nyt en ehkä muutenkaan ole ihan niitä kaikki vikkelimpiä kuskee vähän lisää ohjelmaa tää yhdelle puolelle kuskaaminen, niin tuntuu vähän kurjalta. Tai hitaalta, ei nyt kurjalta, mutta hitaalta. Toisaalta tää antaa kyllä niinku väsyneille aivoille mukavasti vähän enemmän aikaa sitten taas, että toi puolelta toiselle liike, niin siellä jää aina oman aikansa, niin sen verran hidastaa tosiaan, että väsyneet aivot pysyy paremmin ehkä mukana. Ehkä sikäli siis ihan hyväkin näin. No joo, se ajokonekin tosiaan aloitteli tuossa toisella palstalla ilmeisesti viime yönä ja oli siellä jo jonkun verran pölliä tien varressa. Ja en tiedä, ei nyt ihan äkkiä tähän pääse, että kyllä siellä on ihan jonkun verran puuta levällään, eikä tossa ole kuin yksi ajokone kuitenkaan. Mutta sieltä ne perässä tulee ja kyllä kiinnikin saa, jos tässä hidastelemaan ryhtyy. Ai kylläpä nukuttais komeasti vielä. Kylläpä nukuttais komeasti. Täällä on aika paljon suomalaisia täällä päin maailmaa. Toikin just ajokone, niin siellä on suomalainen kuski tällä hetkellä vuorossa. Tunnistaa autosta. Ja sitten tuossa on toinen urakoitsija lähellä, jolla on hakkuukone. Siellä on myös suomalainen kuski, sitä tervehdinkin tuossa ohjaajaessa. Tässä hukkuu toi pyyhkien katkaise, missä se taas oli. Ja sitten tosiaan mä olen arvatenkin suomalainen ja sitten tämän urakoitsijan toista konetta ajaa tällä hetkellä suomalainen kuski. On aika sinivalkoista porukkaa. Sinivalkoista porukkaa kyllä sikä. Niin ja koneethan on
kaikki itse asiassa sinivalkoiset. On pelkkiä bonsseja ajokonetta myöten. On. Hetkinen, täällä on muuten 4. urakoitsija, sitä vaan vähän vähemmän on näkynyt töissä. Sillä on Beaveri. Sitten tää edellä mainittu 3. urakoitsija, tai 2. urakoitsija, niin sillä on Foxi. Sitten tässä meillä on tää Beaveri ja Foxi. Foxi on lähdössä ilmeisesti vaihtoon ihan niin kuin lähitulevaisuudessa. Siellä on Cobra niin uunista tulossa ulos justiinsa. Sitähän toisaalta selkeästi kans monennäköistä pientä ja isoja. Oliko nuo pienet oli niin pieni, että ne saa painella tuonne? Saa painella tuonne sivuun, ettei tarvitse jokaista alkaa nyttimään siitä. Se on ihan jees. En ole ihan varma, mutta taitaa se Cobra tulla H7 Cobralla. Ja se menee siis tohon näille muille suomalaisille tässä firmassa. Tää on tällä hetkellä niin firman uusi kone, tää Beaveri. Ja se Foxi lähtee kiertoon. Tosiaan. Cobra tulee tohon sälleille. Se on kyllä ihan käypäinen kampe. Mä oon itekin jonkun vuoden vai vähän päälle ajanut sellaista. Ja juurikin H7 kanssa. Tykkäsin kyllä. Hyvä kampe. Ja vielä jos niillä pidemmillä yläteerillä sen ottaa sen kouran, niin ainakin omasta mielestä se on niillä parempi. Että toki se on vähän, ellei peräti täysin, niin makuasia. Joo. Tossa joku hetki sitten kävin terän vaihtamassa. Ihmettelin pikkusen, tai tässä on ollut vähän niinku seurannassa itse asiassa, että miten toi käyttäytyy toi saha, että se joutuu silloin tällöin joutuu suht ahkeraan ottaa niinku sahauksen uudestaan. Se menee ekalla kerralla sen muutama sentin ja sitten tökkää. Ja mun kokemuksen perusteella se on joko kulunut laippa tai sitten välistynyt ketju. Sitä tässä on vähän arvuteltu, kun ne ottivat tänne joku aika sitten käyttöön uuden ketjun eri valmistajalta, siis aavistuksen edullisempi ketju. Ja jos nyt oikein ymmärsin, niin kiinalaiselta valmistajalta, itse en muista enää sitä valmistajan nimeä. Ja sitten käytetään tätä GP-laippaa. Ja kyllä tuossa ainakin sällien arvioiden mukaan se olisi tää sahaamisongelma niin alkanut ennemminkin silloin tämän uuden ketjun tulon myötä kuin näiden laippojen tulon myötä. Laipat on ilmeisesti ollut täällä kyllä pidempään käytössä ja on itsellekin ihan tuttuja, että ei totta kai sitten kun nääkin joskus väsyy nämä laipat, niin silloin alkaa tulemaan niitä sahaushäiriöitä, mutta nämä nyt on vielä aika tuoreita, että peräti jopa ihan uusia tai sitten vasta kertaalleen sipastuja. Joo, nyt edessä näkyy semmonen kuusen runko, että se taitaa jäädä meiltä kyllä kaatamatta. Toi ei oo kauhean pitkä, mutta on sitäkin leveämpi. Ja noi oksat siinä nyt ehkä enemmänkin häiritsee. Ei taida. Tai menee vähän taisteluksi Beaverin ja H6 kanssa. Se on aika paljon massaa kuitenkin tossa. Sitten tosiaan niin jos noihin oksiin alkaa tätä hakkaamaan tätä kouraa, niin ei se tietenkään mikään hyvä asia ole. Jätetään se siihen. Kierretään. Ja mun täytyisi kyllä varmaan kiertää toiselta puolelta. Koitan tässä vähän samalla vahtia, että pysyisi suunnilleen suorana tää urakin. Ettei nyt ihan järkyttävää mutkaa tulisi, mutta on se välillä vähän helpommin sanottu kuin tehty näissä hommissa, kun on milloin mitäkin yllätystä edessä. Tuossa aika alkupäässä oli tommonen samantyyppinen kuusi. Oli vaan 2 niitä ja ne oli vähän pienempiä. Ja kasvoivat. Tänne on siis joskus ilmeisesti tehty joku tierunko tänne mettään.
Se, jostakin syystä sitä nyt ei uudelleen otettu käyttöön, vaan ne tekivät kokonaan uuden. Ja tuo vanha tie pengerryksineen sitten niin on vähän niin kuin jaloissa. Tavallaan sinänsä kun mietittiin, niin kauheasti haittaa, mutta on vähän kettumainen ajalla yli niistä penkereistä, kun täällä tosiaan niin on vaan maat lapattu siihen tien laitaan ja siinä sitten semmonen, mitä mä uskaltaisin sanoa, 1,5 metriä korkea pehmeähkö pengerrys ja sitten se itse tiepohja on siellä välissä vähän alempana kuin mitä muun metsämaan pohja. Se on vähän semmonen köykkä tässä. Noissa kohtia huomaa niin piiperin pienuuden ja jäykkyyden. Meillä oli joskus, en tiedä onko sanonut, meillä oli itellä joskus kotona piiveri kanssa. Nimesin sen kiipeilymaijavaksi, kun olin silloin sitä mieltä, että se on näppärä kiipeilemään. Ja se onkin näppärä, että siis kanssa jonkinlaisia käännöksiä tekemään, se on teräviä siellä. Pieni kone ja oli hyvät telat ja uudet ketjut. Se kiipesi ihan hyvin se kone. Mutta toki nyt tuolla British Columbian suunnalla on vähän erilaistakin kiipeilyä päässyt toteuttamaan. Niin, ei enää samaan tapaan ja varmaan tekisi vaikutusta tähän kiipeilyyn. Tuli oikein 2 tuntia. Sitten meneekin kuiduksi loppuun. Jaa, loppuun vitussa miksi. Ei kun. Joo. Tällä päin ei nuo tukkipuut ole ihan niin päivänselvä asia välttämättä. Just joutunut pikkusen madaltaa kantoja. Kuitenkin sitä liikennettä tulee sen verran olemaan, niin se tosta kun joku se kerran ajetaan koneiden kanssa ylitteen noista kannoista, mitkä niin silmämääräisesti näyttää, että ei ne nyt välttämättä korkeita ole, mutta niin. Sitten painuu maa ympäriltä ja risut ympäriltä, niin ne ei niin kauhean korkeat kannat onkin yhtäkkiä sitten vähän niin kuin korkean puoleksi. Ettei revitä letkuja noin lopuksi. Kyllä vaan, no toi ei nyt ihan niin näppärästi tullutkaan, jos se sitten ihan sahattaisi siihen. Ja syöpän mä senkin tohon uralle, niin on siinä sitten vähän suojaa koneiden renkailta. Joo, ihan hauskaa on ollut kyllä tutustua tähän koneeseen sinänsä, että etenkin nyt siis kun on saanut pikkusen tätä niin kuin ainakin omasta mielestä paremmaksi, eikä millään en tarkoita niin kuin, sinänsä suoraan kommentoida edellisen kuljettajan säätöjä, mutta että jokaisella on vähän omat mieltymyksensä. Tavallaan ehkä onnettomuudessa siinä mielessä, että toi kuski pari, niin häntä ei niin kauheasti tunnu kiinnostavan. On saanut sitten tehdä tästä ihan niin itselleen mieluisampaa. Ja on siihen kyllä saanut ihan Ponssen suunnaltakin jonkun verran jeesiä. Ne on kyllä, siitä täytyy sanoa niin kuin kaikin puolin Ponsselle vaan isoja pisteitä jaossa. Että se on niin avuliasta se porukka siellä kyllä, että, ja osaavaa, että terve vaan. Ja siis tällä tarkoitan siis Suomen Ponssea nimenomaan. Siellä on tosi hyvä porukka töissä. Taas saadaan painella pieniä tuonne alas edestä. Hiljalleen alkaa päiväkin valkenemaan, mutta ehkä ei ihan vielä päästä valoja kyllä sammuttamaan. Menee nämä kaikki tuolla vähän niin kuin väärälle puolelle, mutta jospa just tästä kohtaa ei tarvitsisi uraa tehdä alas. Kyllä aika moista, kun katsoo
Tässäkin niinku kouran aukeama-alueella niin neljä runkoa, niin niistä sitten koitat yhden kaivaa tai repit muutaman alas. Voisin niinku, tavallaan jos laskis nuo alas painetut ja vaan niinku kaatosahatut, niinku raivaussahatut runkot. Kokonaisrunkomäärä per vuoro on aika korkea. Ja toi on toi suomalainen parivaljakko, kun tätä Foxia ajaa, niin siellä on kanssa, niin ne on semmonen oikein tehokaksikko kyllä, että tulee aika railokkaasti sitä runkoa ihan näin niin kuin perinteisestikin katsoa, ei tarvii noita alaspainettuja välttämättä tuijotella. En tiedä mitä hyvin siinä videossa nyt näkyy. Ei nyt oikein vielä, mutta just tuo koura ja puomin takana kun katsoo, niin se on ihan tollaista pystyseinää. Aika hurjaa hommaa kyllä, pakko sanoa. Aika hurjaa hommaa kyllä, joo. Sitten itellä on vähän niinku taipumus vielä ehkä turhankin kanssa noita tuossa painella ja siivoilla noita runkoja. Joutuu aina vähän niinku muistuttaa itteen. Katohan nyt, ettei mene ihan kaikki aika hukkaan. Saadaan siitä. Tai studio. Toinenkin. Exit ja puolipuoli. Sitten lisää. Yksi mitä tässä ehkä tarvitsisi vielä vähän katsoa ja säätää, niin on toi. Sitten just juteltiin kaverin kanssa, että niinku hyytyilee jonnin verran, jos on useampi toiminto kerralla päällä. Siihen, jos nyt oikein muistan sen nimen, niin proportionaalista pumppua pitäisi katsoa. Toisaalta ehkä en ihan vielä siihen lähde, että katsoo nyt muutenkin ensin, että saaks tästä niinku suunnilleen kaiken hyödyn irti jo tänälläänkin. Sitten jos alkaa loppua se niinku muuten meno, että kuskilla on sen enemmän potentiaalia kuin koneella, niin ehkä sitten voisi niitä tehoja kaivalla vähän lisää. Siinä saatiin pitkäkin. Joo, tosta mä oon nyt kyllä tosi iloinen, että toi mitalle haku onnistuu kyllä selvästi paremmin kuin aikaisemmin. Tossa latasin YouTuben videon eilen, missä englanniksi höpisen semmonen noin puolen tunnin pätkein. Sitä siinä sit pikkusen silmäilin ennen kuin latasin, niin katsoin vaan, että hemmetti, että näyttää hitaasta toi mitalle haku. Ja kyllä mä sitä siinä on kironnut töitäkin tehdessä, mutta kyllä se oikein korostuu siinä, kun videolla katsoo sitä. Oikein niin paisto silmään, kun aurinko konsonaa. Joo. Tässä on tätä uraa, niin mitäs toi sit sanois, noin 190 metriä. Mitäs se nyt noin puolivälissä mennään. Mä käännän tuohon toiselle puolelle vielä samaan tapaan, että puin yhdelle puolelle. Et ne tulee niinku sitten, nyt mä puin tuohon vasemmalle, ja mä käännän päädyskoneen ympäri ja lähden tulee takaisin toisen suuntaan ja puin siinäkin vasemmalle. Eli ne tulee niinku vastakkain nuo kasat, joka tarkoittaa, että sitten molemmista suunnista kun lähestyy, niin on avonainen ura. Käy niinku päätyurasta molemmille puoliskoille. Vähän tämmönen ajatus ja meininki. Oho, siitähän ei koura mahtunutkaan. Virhearvio.
kyllä se, näin niin kuin ihan suoraan jos sanon, niin vaikkei se Suomessakaan aina nyt ihan täydellistä se metsä on, niin kyllä helkkari sentään, että sitä silloin tällöin on ikävä, kun täällä touhuu. Ja sit harvennuksiahan täällä ei ihan hirveästi tehdä. Mä en oo tässä New Brunswickin suunnalla ite en oo päässyt harvennuksia tekemään ollenkaan. Tuolla PC:ssä pääsin muutamaa toteuttamaan. Niin, niitä, etenkin niinku kakkosharvennuksia, niin niitä vähän kaipailee kyllä. Jos tälle alkaa nostalgioimaan, että mitä Suomesta kaipaa töiden osalta. Se on niinku yleisesti puuston laatu ja sitten myöskin toi ennakkoraivaukset ja metsähoito on se aika railakkaasti eri tasolla kuin mitä täällä. Ja itse asiassa kävi tää urakoitsija Suomessa matkalla ilmeisesti Ponssen järjestämän reissun. Kävi siellä joku muutama viikko sitten. Kyllä se sanoi ihan suoraan, että hemmetti, te olette tänne tullut tätä risukkoa hakkaamaan, että teillä on niin hyvät siistit mettät siellä Suomessa. Kyllä siinä vähän perää on tietenkin siinä kommentissa. Eipä se oppia ikä kaikkia niin, että ei tääkään aina tällaista ole tämä mettä. Tää meidän välillä on jopa ihan oikeesti ihan hyvääkin, mutta niin, on ehkä vähän vääränlaista kuvaa tässä nyt annan. Ei ihan todellisuutta vastaan. Se vähän siirtyy eteenpäin. Vähän jo meinasin, että meneekö pulpin puolelle. Ei se mene. Katsotaan taas toi suunta. Tää menee. Tätä puuta tässä kierrättää. Tää nyt taitaa ihan suht asiallinen tässä on. Kuinkas pitkään tässä pääsee ajamaan? Oiekkaa. Ihan valmis nukkumaan jo ja työpäiväkin on vasta alussa. Tällä viikolla just aloin tekemään niin 11 tunnin päivää. Katsotaan miten se sujuu, mutta mulla on ollut siis tapana aikaisemmin, että mä teen silloin tällöin viikonloppuvuoron. Vuoro tai pari tai sitten silloin tällöin niin jonkun tosi pitkä päivä, mikä on ihan tavallaan ollut ihan hauskaa kyllä, mutta ajattelin, että jos nyt ottaisi tämmöisen niin kuin säännöllisemmän systeemin, että tekee tunnin pidempään kuin normaalisti, mutta jättää ne viikonloput sitten muitten hommiksi. Niin, jos se niin tämmöinen tasainen rasitus olisi sitten parempi. Tien. Nähtäväksi jää. Tuleehan tässä tällä hetkellä tämä työmaa on ilmeisesti, jos on oikein ymmärtänyt, niin vähän keskivertoa kauempana. Ja siis jos on oikein ymmärtänyt, tarkoittaa siis sitä, että mä en ole tässä niin kauhean kauan vielä ollut tässä firmassa hommissa, niin ei ole itsellä oikein muodostunut käsitystä. Mutta niin, että sitä vaan, että se on nyt semmonen vähintään 3 varttia per suunta toi ajoaika, että ennemmin 50 minuuttia, että sanoisin näin. Ja tuleehan siitä 11-tuntisella päivällä niin reilu 12,5 melkein 13 tuntia sitten koko päivän pituudeksi. Mikä on ihan yllinkyyten kyllä. Kilometrikorvaushan täällä tulee, mutta ei tule erillistä niin palkkaa ajoajalta. Että siinä PC:ssä suht moni firma maksoi ainakin jommasta kummasta suunnasta niin ihan palkan. Rehellisen palkan ajamisesta, ajankäytöstä. Mikä on mun mielestä ihan reilu peli. Hurjimmat huhut kertoo, että jotkut teki jopa niin, että firma maksoi bensat ja maksoi siltikin vielä molemmista suunnista työaikakorvauksen.
palkkakorvaukset. Se on aika kova. Se on kyllä aika kova. Eipä niitä siellä ihan ruuhkaksi asti toki ollut niitä firmoja. Koivuja. Siihen nippuu. Tuohon muuten sanoin siitä, että 190 metriä uran pituus ja yhtä puolen hakkaa ja puolet suunnilleen hakattu, niin mä tätä en ihan täydellä leveydellä hakkaa tätä, että etenee aavistuksen nopeammin kuin mitä normaalisti. Ja ihan suoraan sanon, että kyllä suurin syy siihen, miksi en hakkaa täydellä leveydellä on toi, että niin täydeltä ulottuvuudelta, kun yrittää kuikuilla noita puita, mitkä on ihan vieressä kiinni, niin tuntuu, että mulla menee siinä enemmän aikaa kuin mitä ehkä olisi hyvä. Että se ei ehkä ihan niin tarkkaa ole sitten siellä puomin täydellä jatkolla se touhuuminen. Ja niin tosiaan tässäkin niin nyt tätäkin koivua syötän, niin tuossa oli siis, oliko sitten 4 vai 5 koivua samassa kasassa ja pari pientä firriä ja yksi maplekin siinä. Sitä tarkoitan sillä tarkkuudella, että koittaa niin pitää teräketjun päällä ja sitten joutuu niin katsomaan, että karsinaterät menee oikeisiin väleihin sun muuta. Sellaista tarkkuutta. Alkaa nälkäkin sieltä hiljalleen hiipimään. Yllättävän aikaisin nyt tällä kertaa. Saadaan loppuun eväät vähän kesken tänään sitten, mutta eiköhän siitä selviä. Se hyvä tässä on, vaikka on vähän kaukana tää työmaa, mutta että tuossa matkalla on Tim Hortonsi. Sieltä saa vähän evästä, jos tarvitsee vaatii sitten kotimatkalla. Harvoinpa se vaatii toki. Ruuat on yleensä ainakin jollain tasolla, jos ei valmiina, niin puolivalmiina kotona valmiiksi. Se on siis silti välillä ihan mukava käydä. Eilen oli johtaja, firman omistaja siis oli käynyt Tim Hortonsin kautta, kun tänne töihin tuli, niin löi niitä Tim-pitsejä, niin mä sitten tietenkin varastin oman verottaja iski niin. Ne mukavia semmosia pikkujuttuja, yllätyksiä ja hauskuuksia välillä päivää. No, joo, vaan sellaista. Siinä alkaisi olla videoklippiä nyt sitten reilun puolen tunnin verran ja jos mä tässä nyt pari puuta vielä otan, sit saa taas tältä päivää videointi jäädä. Otetaan taas joku toinen päivä. Tosiaan eilettäin latasin ensimmäisen videon pitkästä aikaa. Se on nyt englanniksi sitten siellä YouTubessa. Eiköhän mä tän klipin laita sitten tänään kanssa. On sitten vähän ihmeteltävää oikein kahdella kielellä. Voisi varmaan muuten kyllä laittaa noihin videoiden otsikoihin, että mitä kieltä puhutaan, niin sitten vähän helpompi valikoida niitä klippejä tai videoita. Commentary in English, olisiko ne niin sillä tavalla nimetty se englannin kieli. Mikä olisi hyvä sana
korvaamaan se kommentoinnin meillä. Onhan tää vähän enempikin tämmöstä liipavaapaa kuin ihan rehellistä kommentointia. Eihän se osu. Nythän se osu. Mutta joo, ei kai siinä. Täällä jatketaan vitilikon siivoamista ja palataan asiaan taas seuraavassa videossa. Ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille.